saimme takaisin yhteyden. Meinas on joku yhteysongelma. Jumalauta. Niin, että saan toi keski... Tökö tärisee. Toi keski... Siinä on niinku 90-45 profiili keskellä, 45-45 sivuuttain. Sivuuttain nääs, niin... Silloin tulee jarrupoli tohon keskelle. Pitäis olla jämerää toimintaa. Siihen. Mitä muuta me halutaan nähdä tästä hommasta? Ei tässä mitään, tää on niinku ihan uskomaton. Ihan uskomaton monumentti, hei. Ihan uskomaton monumentti. Mä varmaan ton veivaan tohon kinesiin. Saadaan se tähän takaisin. Ullälämmä mia. Varmaan veivaan ton jarrupolkimen tohon kiinni. Siis se suurin piirtein oli. Mä otan jarrupolkimen tohon veivaan kiinni. Niin sitten täytyy ottaa ehtooksi. Mä olen kyllä saanut tota... Saanut emäntältä semmoset niinku koodistoit. Et huomen pääsis kyllä vähän aikaisemmin tänne puuhailemaan kuin... Aikaisemmin puuhailemaan kuin normaalisti. Et siinä... Olisi ihan cool, jos pääsis parisen muutaman tunnin ennen tota höntsäkapin alkuun tota peuhaamaan. Peuhaamaan, ei tuu mitään. Tarvitaan. Ei tietenkään ole. Kui oli. Kui olisiko sopivaa? Mä oon tietenkin toi siivonut vähän liian tehokkaan, sinne ei oo. Olis ollut räikän niin paljon helpompi veivata, mut kun mä olen siivonut liikaa. Ei mulla ole tätä. Ehkä se siitä menee. Mä oon varmaan ihan sen tähden mustat nää kiinnityspultit, koska hei se... Se oli mun mielestä kans semmonen kauneusvirhe jonkinnäköinen. Että nää Simtrexin kauppaama se pedaalipleitti ja se tää kiinnitystaso, niin se oli herran jumala mustaa profiiliin ja sitten musta se ja toi. No ehkä se sit, en tiedä, mutta jotenkin jos nää olis musta, niin mä ymmärrän, että kaikki olis mustaa, mutta nää on kuitenkin tosta. Tän väriset kun on, alumiiniväriset, niin olis voinut olettaa, että sit samaan se pedaalipleittikin olis, tai olis ollut edes värivaihtoja. En tiedä. Ihmetytti vaan hiukan, mutta kai se on niin suosittu, kun se musta. Rekii nykyään, että sinänsä se on ymmärrettävä ja musta, ne on aina kuin cool, mutta jotenkin se ei olisi mulle sopiva mun mielestä on, kun jos toi on muuten alumiiniväreinen toi reki kokonaisuudessaan, niin mun mielestä sit saa kaikki. Ei tää käy nyt alumiiniväreinen sen puolen, tää saa kyllä on tiedä minkä värinen tää mun taso. Me puhuu itteni pussi, ihan täysin. Mä en sen tähden oikeesti ottanut sitä Simtrexin sitä pedaalitasoa, koska mun mielestä se oli hiukan hinnakas ja sitten toiseksi siinä olisi ollut taas kokoomis, koska se oli niinku profiilipätkistä ja sitten miljoonasta eri nyppyrästä ja näppyrästä rakennettu, niin voi herra jumala, siinä olisi taas mennyt toinen tunti, kun sitä olisi veivannut. Itse asiassa tää voi olla, että tää toimii näin ihan tosi hyvin. Tässä on kierteet. Ja tuli kyllä niin, että
tulee sieltä vähän niihin, se on, kiristää oikein piukkaan, niin todennäköisesti se on sen verran, että saa niihin noin hiukan jenkaa siihen varmistamaan. Saa pirusti kiinni, pirusti, tai ei nyt pirusti, mutta sillä lailla kiinni, että on, niin uskaltaisin väittää, että pysyy. Saako koko jääkaappi, tai jääkaapipää, missä mä puuhastelen, niin koko jääkaappi menee kohti niin kuin toi. Tää menee sotku, menee rikki. Joo, tästä. Hommaa todennäköisesti sitä jarrun hitaan palautuksen kyllä pois, tai ainakin todella, todella paljon pois. Se on jostain näistä väärin sitä sääteli ja väänteli. On se täpinä. Siihen. Ai saakeli. Näitä pystyy olemaan tuon verran niin kuin syvyyttäisi säätöä. Nämähän on itse asiassa ihan järkyttävän kevyen, ne on kai kuin alumiinista tehty. Se ei enää kaasu ei paino mitään, kytkin on vähän painavampi ja jarru oli painavin. Oi voi sentään. Mitä nyt? Kello on 12:30. Täytyy malttaa varmaan lopettaa tää nyhjääminen. Huomenna. Pakko se on malttaa, ei tuu mitään. Tai mä en tiedä, milloin uni tulee lainkaan, mutta kai se sieltä tulee. Ai et tarvitsis päästä vaan polkemaan. Polkemaan kunnolla. Pistetään se tohon sen verran. Siis. Joo. Vähän se on pitkä tämä traveli mummakuuni nytte. Se on kuitenkin näinkin pitkä traveli, mut oikeassakin jarrupolkimessa on sitä tyhjää vähän. Mä tiedän, että olisiko munkin vähän ruveta opettelemaan semmoista niinku pientä, koska silloin ei tarvitse sitä olla semmoista softas niinku sitä kuollut alueet siinä alussa, kun se tulisi luonnollisesti polkimelle, että se tavallaan ennen kuin ottaa palakkiin tosta. Voi olla, että se on fiksu. Siis se on vielä pehmeä, että yhden täytyy pistää varmaan noita kovemmin paloja, mutta täällä on näitä ystävämme on ohjekirja. Ja täällähän on tota brake pedal force adjuster potentiometer. Toimiiko se mukaan niin, että sä oikeesti säädät tätä lisäkohtaa se on? Onpa, niin on tietenkin, se on älykästä. Se on se kaasus toi jarrusäätö. Tietenkin kaikkein helpoin, se on uloipan rikistä. Niin siitä sä voit säätää. Tietysti täytyy olla näin yhdistetty. Ja varmaan joku johtokin, että se toimii
pystyy tosta säätää vielä tuo Frame for. Täällä oli mun mielestä, jos mä oikein muistan, täällä ohjekirjassa oli niitä yhdistelmiä. Noita kuslayhdistelmiä, juu. The brake system has two stages. The first stage simulates the real brake system, back to this gap. No niin vittu, sitä mä just et mietin, että sehän tuntuu ihan siltä. Ottaa niinku paloihin kiinni, että ensimmäinen palaa. Back to this gap with a spring. The second stage simulates the flex of brake calipers and brake lines. The gap can set be set by two ways. Reduce or increase the gap by adjuster or nut. Please note this method gives preload of the spring too. By adding spacer between the adjuster or nut and the first disc of the elastron. Oh, that's the way sad after that. Mun ei jaksa säätää vielä mitään, mut joo, kaikenlaista. Mut niinku täällä on kuitenkin. Täällä on layout combinationit näihin elastomeettereihin aika paljon. No ei oo paljon, yksi kuokeama. Siinä on nyt paikallaan niinku toi. Toinen. Tuommoinen pehmeä tutuna on tuo viimeisen. Tässä on erilaisia yhdistelmiä, mutta ei ole sanottu, että millainen nämä menee, mutta vähän näyttäisi siltä, että ahaa. Näppärää. Vähän näyttää siltä, että menee niinku pehmeämmästä jälkeväksi, koska tää viimeisessä on pelkkiä näitä 1,10 mm elastomiitteri. Voi Jeesus. Nää taitaa olla näitä 10 milli. Tää on niinku näissä on jotain merkintä jossain. Pari dotti on niinku kovissa näissä. Miksi mä löydän yhtään dotsia mistään? Ah, tossa on. Tossa on kaksi. Nää on varmasti 15. Ai sauna. Kyllä tää näit on. Niin silloin vois olettaa, että missä on minun kovin 10 millin elastomeetteri? Onko se paikallaan? Se on kolme tommosta. Tää on ilmeisesti jonkinnäköinen spacer washerate. Mikä tää on? Mua kiinnostaa tää viimeinen setti tässä. 50 mm spacer washeri ja 10 mm elastomeetteri. Täällä on nyt niin näitä spacer washereita.
yksi. Mistä loput sais? Jos on tommonen versio 25 noit Spacer Washereit. Ja kun nää on kuitenkin... En tiedä. Täytyy paneutua. Tuossa on todennäköisesti yksi ja Spacer Washer ja... Ei kyllä noin on noin Spacer Washereit kaikki noin. Siinä on kolme Spacer Washeria, mutta kyllä se nyt... Mua huijataan jotenkin. Oi veljet, täytyy varmaan arvalt heittää joku. Varmaan täytyy arvalt heittää täältä joku setti. Setti sisään vaan. Eipä niitä nyt pahaa sit ottaa pois, kun ton pääsee käsiiskin ton. Ja sit toi tietokone hylly pitäis tulla kans tohon vielä huomenna. Huomenna saa sen tohon näyttöjen taakse tohon niinku hyllylle. Ei se auta. Mä oon tätä iltalukemiseks. Mikä sen komia on, kun vähän lukee. Iltasaruks. Pohjekirja oikein ajatuksen kanssa. Tää täytyy pistää varmaan tästä hiukan sillä lailla. Tuohon turvaan, niinku pikkusen turvaan. Sieltä poikani paukkaa paikalta, niin me ollaan töissä vielä, kun se tulee. Niin se on ruukannut tulla tohon nurkkaan. Siksi aikaa pelaa pleikkaa, kun se tullaan. Ai että mihin mä nyt laitan nää tarrat? En tiedä sanoa lainkaan. Limppu tietäis mihin laitettais heti. Ai. Hieno yksityiskohti tää väri on. Tää on nyt hieno tämmöstä. Sama väri tässä. Ai. Ai saakeli. Siinä onkin huomenna ihmeessä, kun höntsää alkaa ajamaan, kun siinä sit varmasti pääsee ensin mautasta ottamaan. En mä usko, että en mä saa sitä hyvää, jos saa, kyllä mä varmaan siksi saan vehkeä niinku paikalle ja tolleen, mutta siinä sit. Kokeillaan siinä sitten, kuin käy. Ei mitään, mä lopetan tämän lässytyksen. Lässytyksen ja lähetyksen tehen. Joo, kyllä. Ei mitään kuin hyvää yötä. Se on moro.